No niin, sit lähdetään katsomaan viimeistä pudotusta. Ykkönen vastaan kakkonen. Sieltä lähti heti ensimmäiseksi kaato Jennalla. Hyvä, hyvä. Nikon vastaus. Nikolla oli äsken hyvä sarja takana. Ja lähteekö? Ei lähde. Nikon paikkoheitto seiskakeilasta. Ja vuoden varma. Sinne lähti. Niko heittää vielä seuraavan heiton. Sitten lähtee heitto. Aika hyvän näköinen. Kyllä. Siinä ei annettu keilolle armoa yhtään. Eli Niko heitti kahteen ekaan ruutuun. 9 paikkoja kaato. Jenna heitti ykkösruutuun kaadon. Ja tässä on hänen seuraava heittonsa. Siitä lähti veto vasen. Vasemmalle puolelle menee aika paljon ja 6 pois. Jennan paikkoheitto. Paremman näköinen, ja tohon kun olisi ensimmäinen heitto mennyt, niin olisi ollut lähestulkoon varma kaato. Mutta hyvä paikka. Aika hyvä. Ei. Pikkasen vajaa heitto oli ja 7 keilo. Nää on niitä ratkaisuheittoja, just nää yhden keilan kulmapaikkoheitot. Nää ei oo helppoja tilanteita tässä vaiheessa. Mut hienosti sittenkään. Niin maksimissaan sentti ohi. Niko vastaus tähän äskeiseen tyhjään. Kaata. Nikolla on hyvä etu siinä, että hän on ainakin erittäin kokenut finaalipelaaja. Hän on paljon heittänyt erinäköisiä kisoja erinäköisissä paikoissa. Ja pärjännyt hyvin. Finaalikonkari. Ja sitten lähtee seuraava veto. Ja aika pahasti paksuksi. 2 keilaa jäi pystyyn. Ja paikkopallo mukaan ja kohti 2 jäljellä olevaa keilaa. Heitto lähtee siitä. Oi oi. Olipas jännän näköinen heitto, mutta lähti.
Jenna tekee. Lähtee heittoja paksuksi, menee, ei jäänyt reikää. Ja paikka. Ihan keskelle keilaa. Nyt lähti Jenna heittoon. Se oli jo paljon parempi ja kaato. Hyvä, hyvä. Finaali on vielä ihan auki. Niko vastaa tällä heitolla ja kaato. No semmonen tilanne, että molemmilla on vitosruudus kaato ja Nikolla on nelosruudus 88 pistettä ja Jennalla on sitten 90 pistettä tasotuksineen. Eli aika tasasta. Nyt jäi ikävä seiska. Se oli ihan hyvä osuma. Toi on jännä, että miten aina välillä toi yksi keila voi jäädä ja se tuntuu aika väärältä tossa kohtaa, koska se oli ihan hyvä osuma ja siitä vaan jää väliin. Nyt vaan pitää hyväksyä ja heittää varma paikka perään. Ei saa jäädä miettiä, että se olisi pitänyt olla kaato, vaan nyt pitää vuoden varmasti paikata. Ja tämän Niko tekee. Jenna vastaus. Heitto lähti ja kaato. Jennalla tupla. Jenna ottaa nyt sit mun käsittääkseni tässä kaulaa. Nyt olisi hyvä kiristää ruuvia ja Jenna heittäisi vielä yhden kaadon. Katsotaan mikä on tilanne. Heitto lähtee näin. Onko tyytyväinen? Kyllä. Ja Niko vastaus. Paksu. Hivenen paksu osuma ja yksi keila jää pystyyn. Paikkoheitto. Nyt on pakko onnistua. Ja onnistuuhan hän. Nikon tiukka keskittyminen. Se on hyvä, että on jo
tästä. Ja jäi välillä toiselle puolelle yksi keila. Osuma oli ihan pikkasen vajaa. Niko ei ole nyt ihan löytänyt sitä niin kuin loistavaa kaatouraa, kaatopaikkaa, mistä hän pystyisi nakuttaa vuoden varmasti palloa taskuun. No, pientä ongelmaa, pientä hienosäätöä koko ajan. No, paikko päälle. Ykköspallolla lähti jälleen paikkaamaan ja kyllähän se sieltä lähti. Sitten lähtee Jennalla. Kahdeksas ruutu. Tuleeko neljäs kaato putkeen? Näin pallo irtoaa kädestä. Ja ihan loistava kaato. Siinä on vaikea pyristellä perässä, kun kaveri heittää noin hyvin. Se on Jennalla nyt pallo ollut niin hyvin taskussa, että siitä ei ole kyllä ollut jäämässäkään keiloja. Katsotaan, osuu vielä merkkiin. Reaktio kertoo paljon. Vasemmalle menee. Nämä on semmosia paikkoja, että näissä ei sit saa mokata. Eli kuitenkin suhtkoht helppo paikkoheitto tiedossa. Pitää ottaa erittäin huolellisesti nää. Hän en ole ihan varma, että miettikö hän, että heittäisikö joka ykköspallolla, mutta hän päätti ottaa paikkopallon käteen. Ja heitto lähtee. Tää oli just mitä puhuttu. Ei saisi tapahtua tällaisia. Kiukaksi menee vielä. Niko heitto lähti aika reunaa. Meni niin sanotusti läpi. Kolme keilaa jäi pystyyn. Tärkeä paikko. Ei saa jäädä mitään. Eikä jäänyt. Jahas, sit lähtee Nikolla kymppiruudun ensimmäinen heitto. Tuttu keskittyminen. Annetaan pulssi vähän tasaantua ja pallo käteen ja tiedetään mitä pitäisi tehdä. Aika hyvän näköinen. Ja sit jätää yksi. Seiska keila. Nikolo 9 ruudussa 182. Ja Jennalla on 9 ruudussa 184 plus 22 tasatusta eli 206. Ja nyt Niko heittää tästä yhdestä keilasta ohi. Tää on nyt vähän niin kuin oli siinä. Ja sit lähtee Jenna. Muodon vuoksi vielä heittämään näitä viimeisiä heittoja. Sisäänpäin lähti aika paljon. Ei oo enää merkitystä. Paikkoheitto. Siinä on vuoden varma paikko. Kyllä. Sitten lähtee Jennan
viimeinen heitto, voittoheitto. Se on siinä. Finaali ohi. Finaali voitto. Mahtavaa. Hyvä. Otetaan pieni haastattelu.